klaffinkin? Yksi kuupeateria plussana ja juomaks kokis. Onko muuta? Ei muuta. 795 viimeinen lukki. Joo. Moi. Tuossa ja noin. Kiitos. No niin, tulipas haettua tämmönen terveellinen annos tuolta McDonald's. Tämmöistä herkkua. Tuli paljon paperia. Joskus ei tule yhtä. Tää on tämmönen herkku. Ja siinä on sipulikin jäänyt tänne pisteen suona väliin. Tämmönen maittava hampurilainen. Ja siellä toinen ketju. Nehän on ollut oikein anteleita. Joku juttu. Näillä tänään.